älkää välittäkö tästä. Nyt me näytetään tässä videossa, että meillä on YouTube. Tää ei ole kyllä yhtään ihmeellinen. Näin. Kirjoittakaa tänne, että Niko Joo, Niko Käinen. Sitten vaikka oksentamisen hetki. Noin. Minä olen nyt oksentamisen hetki. Sitten kanavat. Se näkyy tässä. Terve kaikille. Sitten tästä. Tää on meidän eka video. Näin, sitten tässä on meidän tää. Se on mun kaveri. Tämä. Niin, ja mulla on yksi juttu, että Täällä on 2 videoa nyt. Niin, siellä on 2 Mulla videoa. on tehty tänä päivänä 3. 3 videota. Joo. Ei olla. Oliks 4 ainakin. Niin, 6. 6, mutta me poistettiin jonkun verran. Niin, ja Tilatkaa tää. tilatkaa meidän kanavaa ja pistäkää likeja, et se olisi siinä, että nähdään. Tehtiin just äsken. Moikka.